Tämän pitäisi mennä näin, mutta nyt mä voi eri Word- ja Excel-versioista tietysti toi mennä takuuseen, mutta mulla on kaksi failia, Adam Script Excel-pohja, jossa on makroja, ja rahtikirja Script Word-pohja, jossa on makroja. Avataan toi Excel-pohja ensin ja tehdään se rahtikirja siihen. Eli kirjoitellaan tänne näitä firmoja, Kekkonen, Kakkonen, Mettämies. Ja kun se on tehty, niin tässä pohjassa on tuollainen luo rahtikirjan pohjat-nappi, joka tekee tuosta Excel-taulukosta toisen välilehden tänne alas. Ja ne on vähän toisessa muodossa, se poistaa sieltä noin rivivaihdot ynnä muut, eli tök. Niin siitä tuli uusi taulukko, ja kun se on tehty, niin sitten kannattaa siirtyä Samuli tai Satu varten takaisin tuonne taulukko 1 välilehdelle. Ja nyt tämä täytyy uudella nimellä tallentaa, ei nyt on vanhan Adam Script pohjan päälle, vaan tiedosto tallennan nimellä. Ja tämä nyt voi olla vaikka joku uusi bulkki nimeltään. Tämä menee samaan kansioon kuin mistä mä ton scriptin käynnistin ja tallennan. Eli siinä meni uusi bulkki, tätä ei pitäisi tarvita. Sitten mä otan tuon rahtikirjaskripti Wordin auki, klik, ja siellä on toinen makro, joka tekee, se varoittaa, että makrot on pois käytössä, otetaan ne käyttöön. Ja täällä on valmiiksi tuolla tuommoinen yhdistä rahtikirjapainike tuo pikatyökalun rivillä, klik. Otetaan se sanoo, että täytyy ensin tallentaa. Tämä täytyy tallentaa samaan kansioon kuin nuo äskeiset. Tämä on rakennettu niin, ne oli mulla E-levyllä Adams tyhjä kansio. Eli tästäkin nyt tulee vaikka uusi bulkki, rahtikirjat niminen faili, niin nyt se on siellä samassa kansiossa. Ja nyt tähän yhdistetään tuolla yhdistä rahtikirjat napilla. Haetaan tuo uusi bulkki pohja. OK. Valittu lähde ja näin. Ja nyt täällä Wordissä on tuolla ylhäällä täällä postitukset välilehdellä tuonne esikatselle tuloksia nappi, niin siitä näkee mitä nämä on. Nuolilla voi mennä eteenpäin, Kekkonen, Kakkonen, Mettämies. Eli ne on nyt tässä Wordissä tämmöisenä monisivuisena dokkarina. Tämä pitäisi nyt sitten tallentaa PDF-ksi, jonka voi lähettää mailinä, ja se löytyy tuolta postitukset välilehdeltä viimeistely yhdistäminen napin takaa toiminnalla tulosta asiakirjat ja valitaan tulosnimeksi PDF-tulostin kaikki tietuet ja Microsoft Print to PDF, OK. Ja taas samaan kansioon tuonne tyhjä bulkkikansioon, eli uusi bulkki, rahtikirjat ja PDF tallenna, niin nyt sinne tuli toi PDF ja tuplaklikkaamalla se auki, niin tämän voi lähettää Kaitsulle ja Kaipiaisiin ja saa ne sieltä paperille. Ei kauhean mutkikas.